Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan Spyro Trilogia ja nytten jatketaan Spyro 2 ja osa 2 tästä Spyro 2, eli siis nyt lähtee trilogia osa 16 ja sitten toinen osa myös tästä Spyro 2. Viime kerralla tosiaan aloitti nyt tätä Spyro 2 ja ennen kuin lopetettiin viime jakso, niin mä kävin nyt sen, mikä nallekarhu luona lier, niin nyt se opetti mulle, miten sukeltaa veden alla, niin mä pystyn, että mennä tänne. Se maksaa 500 jalokyä. Herra jestas oikeesti. Niin paljon piti maksaa, että oppii sukeltamaan oikeesti. Aha, mikä hemme täällä on oikein? Rynnäkkö. Rynnäköllä vaan mennään tää veden alainen luola. Aha. Mä niinku oikeesti ihan... Aha! Ai, siinä oli tommonen kuulo. Mä en edes huomannutkaan, että siinä oli tommonen kuulo. Mä katsoin, tässä on taas joku jalokivi. Mä niinku oikeesti liian koukussa tän peli. Mä oon pelannut tätä niinku me lähes jo. No, mä kyllä nytten joka päivä siitä lähtien, kun mä aloitin nytten kuvaamaan tätä. Ja mä aloitin pelaamaan tätä silloin torstaina. Joo, torstaina aloitin. Niin mä pelaan niinku joka päivä tätä edes jonkun verran. Niin ihan koukussa on tähän peli. Niin, siis niinku helposti niinku meikä suosikki tasolla peli niinku PS4:llä. Hetkonen, mehän... Joo, mä sain niinku nytten viime kerralla nää kaikki jalokivet tästä kerättyä. Ja täällä oli joku salainen ovi tuolla, mutta me ei mennä vielä sinne, kun mennään eka tonne... Odetaan yksi kenttä äkkiä olla. Tätähän me ei olla hoidettu. Kolossi. Onko tää joku bossi vai? No, otetaan selvä. Let's go! To the adventure! 234 jalokive. Tuntuu oudolta, kun mä oon tottunut jo siihen, että niinku tulee niinku tasalukuja aina, kun mennään toiseen kenttään, mutta tässä pitää vähän niinku... Söikö se sen kaverin vahingossa? Upsis! Ja tää on näköjään, että aina kun menee johonkin kenttä, niin sinne aukeaa. Tulee heti joku kutskene, kun Spyro 1 niitä ei ollut kuin vaan noitten lohikäärmeiden kanssa. Ja tietenkin alku- ja loppukutskene, niin... On näissä kumminkin tässä ekassa Spyrossa enemmän kutskene kuin tuossa Crash 1. Siinä oli vaan alku ja loppu. Ja siinä ei sitten tainnut olla mitään välikutskeneen. Kotimaailmassamme on rellestänyt jeti, mutta saimme sen ansaan sulkemalla kaikki ovet. Jos juttelet muille veljille, he avaavat portit ja opastavat sinut jetin luo. Selvä. Mä oikein eilen illalla niinku editon kaikki Spyro-videot, mitä mulla nytten oli. Elikkä mä editon nytten nuo kaikki Spyro 1 videot. Montakohan niitä hetkinen mulla. Mä editoin niinku osa 10, osa 15 vielä se ekan Spyro 2 videon, niin... Hei, 8 elämää. Jos keskityn kunnolla, minun pitäisi pystyä avaamaan tämä ovi sinulle. Okei, no keskitypäks kunnolla. Mikä... Hello. Oh no, vittu! Wow. Miksi sä rullaa sitten? Tähän on erikoinen, joku laulaa tällä vuorilla perhana. Hei, tuolla ilmapalloja. Ilmapallon jäbä. Aha, mä en pysty noita patsaita näkee polttaan tai puskemaan. En pysty rikkomaan niitä. Mene sinä siitä. Go away. Mä en vielä puhu sillä, mä... Tosta noin. En tonne jäänyt mitään.
jalokivi. Sparks näyttää tonne päin, mutta mä en sinne vielä pääse. Kun ei tossakaan mitään tietä sinne, niin meidän pitää mennä täältä. Kuka tarvitsee avainta, jos osaat messuta tällä tavalla? Messutat. Et voi rynnätä noiden jätkien kaltaisia isoja vihollisia päin. Liekkihönkäyksesi pitäisi hoidella isommat viholliset helposti. Joo, tuo on perustietoa Sparro ykkösestä, että liekkihönkäys hoitelee iso, mutta ryntäys ei. Pikkuvihollisessa toimii se ryntäys, mutta ei iso. Näinhän se, joo näinhän se toimii, mutta tommosia isompi. Hei, käytä päätäsi, hei mä sain trofin. Mikä tää? Kun kukistat vihollisen, siitä vapautuu sieluhippunen. Sieluhippuset aktivoivat kyseisen maailman tehostimen. Jos tehostin ei ole vielä päällä, sinun pitää kukistaa lisää vihollisia. Okei. Okay. No nyt tää on oikeasti niinku melkeinpä ensimmäinen sille niinku apu, mitä mä tarvitsen. Kun mä en tiedä, mitä nämä oli nuo pallot, niin ne on kuulemma tää sieluhippusia. Mä pitää 11 niitä näköjään kerätä. Saadaan joku maailman tehosti tosta auki, että vielä pitää vihollisia löytää. Nää kentät on kyllä aika hienoja. Vaikka melko sama tyyli kuin Sparro ykkösen kentissä, mutta... Hei, katso mitä minä osaan! Mitä sinä osaat? En mä olis kyllä uskonut, että sinä osaat tämän nostaa, kun ei ollut yhtään nähtävissä tuo. Pitää muistaa kyllä tuo. Tää kun mä liidän ja painan kolmiota, niin se tekee tommosen pienen boostin ylöspäin. Mä oisin ehkä päässyt sille yhdelle, kun mä yritin sitä yhtä vaasirikkoselta, sitä luolasta, niin mä oisin ehkä päässyt sinne yhdelle tasantelle, jos mä oisin tiennyt, että mä pystyn näin tekemään. No, me ei sinne vielä oikein mennä, kun me tarvitaan kumminkin se joku kiipeämis boostin homma. Liidät pidemmälle, jos painat hyppyä uudelleen hyppysi korkeimmassa kohdassa. Joo. Minä tiedän kyllä. I know. Noin. Mä en niinku tiedä, mitä mä oikein höpötin siinä ekassa osassa. Hetkinen, mä pääsin. Tää ei oo sama paikka. Vaikka onkin tommonen tehosti homma tossa. Vielä yksi vihollinen pitäis saada. Niin mä en tiedä yhtään, että mitä mä oikein höpötin siinä ekassa osassa tätä Spyro 2. Mä että samat grafiikat kuin ykkös. No varmaan. Varmaan tässä on niinku samat grafiikat kuin ykkös, herranjestas. Mä huomasin niinku, että mä olin ihan pihalla, kun tää on tosiaan niin uusi peli mulle, kun mä en oo yhtään varma, että mitä tässä tehdään ja silleen, niin kun kaikki on vähän niinku uutta mulle nyt tässä, niin älkää miettikö, jos mä sanon noin yksinkertaisikin juttuja. Vaikka olenkin kasvissyöjä, kannatan tuon jetin kärtsäämistä. Se on kyllä aika kova vastus. Eipä taida uskoa, että pärjäisit sille. Mä hoidin Nasty Knorkin. Enköhän minä jonkun karvopallon hoida. Aha. It's time! Luulin jetiä paljon kovemmaksi, mutta se taisikin olla vain kova haukkumaan. Mutta juu, minä vain vartioin pyhää talismaaniamme, jotta jeti ei söisi sitä. Ootsä tosissas? Mä ootin niinku kunnon boss battle, niin... Come on, miksi? Ei, mä sain taas talismaani. Tommonen kultapatsas. Okei, me päästään nyt tästä nytten kotia päin, mutta me ei vielä mennä, kun kerätään nyt ainakin nää jalokia, mitä meillä on täällä ja mitä me pystytään keräämään. Täällä on ensimmäistä kertaa niinku pystyy niinku Spyro-peleissä niinku luistelemaan tai menemään näin jää. Sparro ykkössä oli jääkentä, mutta siinä ei niinku ollut mitenkään liukasta itse. Ei ollut mitään sille kunnon jäätä. Tainnut olla siinä taas lavan pelkkää lunta, että ei ollut sille mitään jäätä, mikä olisi liukas. Hetkinen, onko sulla, saanko mä sulta 2 kuulaa vai? Niin. Tervetuloa Spyro. Olemme huomanneet, että jääkiekko on rauhallinen ja rentouttava laji. Haluaisitko pelata maalivahtiamme vastaan? No, riippuu vähän. Riippuu vähän. Jotkut pelaa niin tosissaan, että puskevat toiset suohon. Puskevat toiset vaan kuinka mukavasti jo.
Kokeiletko pelata maalivahtia vastaan? No mikä ettei. Saat 2 minuuttia aikaa tehdä 5 maalia punaisen maaliin. Herrajestas, 2 minuuttia. 5 maalia. Punaisen maaliin. Vaikeustaso 2. Aha. It's time. Nyt on NHL-aika. Ei, ei, ei. Miten perhana tää... Miten? En mä pysty tuon kiekon perässä edes. Mä en pysty tuon kiekon perässä, mä en tässä saa koskettaa. Ai saakeli. Ei. Upsista. Ei se te... No, sitä ei kyllä lasketa, että... Hei, noin. Hupuski! Come on. Tää on kyllä ihan uutta mulle, mä... Ei yhtä tiedä tässä... Mä kyllä oon kuullut, että tässä on minipelejä, mutta ei... Miksei tässä on juok... Miksei mä pysty ryntäämään tässä jäällä? Et tosissaan... Mene ei perhana! Mitä? Hei! Lopeta saakeli! No. Mä oon niinku niin hyvä tässä. No, tää on vasta eka yritys mulle, älkää tuomitko. Menee! Yes, 1 maali. Mulla on alle minuutti aika kivaa. Miksi mä en voi käyttää rynnäkköä tässä samalla? Ja sinne niin! 2 maalia. Ja 3. Vielä 2. Onnistuuko? Come on. Pakko saada 3, eikö siis 2 maalia. Ei! Nau! En ehdi, 20 sekkaa. Tää olisi paljon nopeampaa, jos mä pystyisin käyttää rynnäkköä. Meneekö? Vielä 1 pitäis saada. Onnistuu. 10 sekkaa. Ei oo. Hyvä tämä! Come on. 1 yritys. 5 sekuntia. Nyt! Oi! 1,8 vai? Tästä saat. Jes, ekalla yrityksellä kumminkin. Ei tarvinnut toista kertaa. Mutta sillä oli vielä 1 kuula. Onko mulla pitää kun... Haluatko pelata 1-1 vastaan? Joo. Ensimmäisenä 3. 3 tähteä. Tehnyt voittaa. Sinä lauot punaiseen maaliin. Alahan mennä. Aha. Mitä? Tämähän on ihan huijausta. Hei, come on man! Älä... On tää mukavaa kyllä tää jääkiekko saa. No on... Mä olin jo silleen, että enkö minä saa maalivahti, mutta näköjään saa. Tuo on paljon nopeampi. Hei, come on man! Minne se perhana tänne se kiekko? Oi, meneekö? Minä teen sen maali. Minä teen sen, ei perhana. Onneksi mä pystyn etes tekemään tolle jotakin. Mene sinä muualle. Noin, siitä saat hahaa vähän. Noin, ei. Come on. Mene muualle. Ai. Tällaista se jää kiekkoa hakkaa, mistä vaan niin. Joo, siitä niin. Kumminkin mä tein vahingossa kohta omaa maali. Hahaha, get wrecked. Noin. Ja Spyro tulee, ja hän lyö kiekon suoraan maalivahdille. Noin. Meikä tulee täältä. Ja laukoo kiekon suoraan maaliin. Ja liekittää vastustajansa. Koska miksi ei? Oh, apua. Se on kannalla. Se on... Kinderpuenoilla. Ei ihan. Oh no. Äkkiä, maalivahti. Syötä. Kiitos. Ei, apua. Älä lyö. Ei saa lyö. Meneekö? Ei mene. Miksi mä en pysty polttaa? Tai tota maalivahtia. Maalivahti. Do your job. Kiitos. No niin, let's go. Let's do this. Ei, come on, se oli lähellä. Mä tykkään tästä minipelistä. Din. Ha, hei, mitä, et sä oottanut sitä kiekkoa?
Mene sinä muualle! Ei, come on, mitä? Meni taas sen läpi. Ei, äkkiä. Ei, come on! Noin, se on minulla. Tehän kun se menee puolustukseen. Yes, 3, vielä 2. Noin. Tämä on huijausta. Hetkone, nyt! Ota se kiekko suuhun ja sylje se täysiä päin maaliin. Oi, vielä 1. Päästäkö me silleen, että nuo ei saa tehty yhtä maali? Tää olisi paljon vaikeampaa, jos mä en pysty liekittää tuota. No! Au! Mene muualle. Mihin se kiekko meni? Ai, come on, älä lyö! Hienoa! Tästä saat! Jos tuijotat sitä tarpeeksi pitkään, what? Et ehkä näe mitään. Anteeks vaan... Mä sain taitopisteen. Ja mä ilmeisesti tein sen viimeisen maalin. Mä en tiedä miten. Mä vaan niinku sain turpaan ihan täysiä tossa loppua myötä ja se vaan yhtäkkiä meni sinne maaliin. Mä en nähnyt edes missä se kiekko oli. Okei, selvä. No, saatiin taas 1 kuulla. Nice, 5 kuulaa jo kerättynä. Ja meillä on nyt, joo meillä on 11 noita, mitä nää nyt oli, miksi näitä kutsuttiin. Sanotaan niitä vaikka nyt sielupalloiksi. En oo ihan varma oliko ne mitään sielupalloja, mutta kutsutaan niitä nyt kumminkin niin sielupalloiksi. Elikkä mennään tänne näin ja katsotaan mikä se homma oli täällä. Hetkonen, oliko se tässä semmonen? Joo, tossa. Mikä tää on? Ahaa! Jaa, mä pääsen tällä. Hei, siinä on se tohtori Sykerö. Hyvä, että säikytit sen pahan hengen matkoihinsa. Mutta nyt se piileksi noissa patsaissa. Jos hönkäiset lieskalle jokaista 10 patsasta, se lähtee varmaan lopullisesti. Leikätä 10 vihreää patsasta. Selvä. Täällä ei ollut enempää. Ai eli tommosta. Mutta oliko täällä? Täällä on jalokin. Kerätään ne äkkiä tästä vielä. Kas niin. Mihin se nyt meni? Mihin se meni? Tuolla on vihreitä patsas, mutta ehkä mä liidän eka tonne. Noin. Tää on kyllä aivan perhana kätevä tää, että pystyy tekemään tän liikkeen tuossa ilmassa. Saa ihan pikkusen lisää korttia. Tuo olisi ollut kyllä kätevä olla Sparo ykkösessä jo. Kun mä oisin välttänyt montakin kuolemaa ton avulla. Kun mä aika monta kertaa tipuin siitä, kun ei vauhti riittänyt. Hei, tossa on 1. Jees. Vielä 6. 6 patsasta jäljellä. Mä oikeesti tykkään tästä kakkosesta jo. Mutta en voi vielä sanoa, mä pitää eka pelata läpi ennen kuin mä menen sanoa, että jotain parempi kuin ykkönen sitten. Katsotaan vasta sitten, kun mä oon saanut tän läpi. Miten tää sitten? En oo yhtään varma tosta. Noin, siinä on dead. Okei, mä että resettautuuko nuo sielupallerot, jos ne käyttää tommosen yhteen portti, mutta ei näköjään. Onneksi. Katsotaan äkkiä täältä, että onko täällä jalokiviä, niin ei näyttäisi oleva. Ei, tässä on tää kentän alkupää. Noin 7, 8, vielä 2 patsasta ja tossa on 1 vielä, missä on viimeinen. Oliko se täällä? Au. Oliko tuo kenttä vielä puun päin, menikö se? Joku ei, kun tästä, se alkoi täältä, onko täällä viimeinen patsas vai? Ei näyttäisi olevan.
Ei ole. Me tarvitaan yksi patsas. Missä on yksi tommonen semmonen vähän likaisen näköinen patsas? Aito, onko toi joku jääkiekko-logo oikein? Juma. Pystykö näitä polttamaan? Ei pysty. Se on kyllä aika semmonen niin perustaitopiste, että polta vaikka jotain tommosia. Hetkonen, mä en oo... En oo täällä käynyt, mitä ihmettä, mitä mä oon tämmösen missan. Kuinka? Aha, se vie mut tähän, mitä perus. Joo, tuo me ollaan jo hoidettu. Ja tuoltakin hoidettiin, oliko täällä? Täällä on se, mihin kuoli se yeti. Lumimonsu. Aha, elikkä tuolla pystyy vähän niinku tähtämään, että minne haluaa niinku lentävän tuolla. Okei, mä luulen, että se vaan tähtää yhteen. Yhteen ainoaan kohtaan. Ei, mä en oo tuolla käynyt. Ja tuo raketti on putonnut varmastikin. Mennäänpä tästä. Sitten tohon noin. Onneksi huomasin tämän. Ja gabum. Jees. Pitää vielä tarkistaa, onko täällä. Täällä mitään patsasta. Ei ainakaan näyttäisi olevan. Onko täällä jotain salasta täällä ylhäällä? Eikö? Tää niinku näyttäis niin semmoista paikalta, missä on jotain jalokiviä, koska mä en oo vielä tässä täällä ylhäällä käynyt. Tuo olisi ollut kyllä hyvä paikka piilottaa niitä jalokiviä tonne. Oi, jalokiviä tänne vaan. Mistä mä nyt missään yhden? Ja tässä taas olla hetkinen mennä. Asetukset ja täällä on kartta. Pystyt laittamaan kartan päälle sinne. Kuten näkyy tää. No on tää ihan silleen kätevä, mutta hyvin häiritsevä. Että mä en ollut sitä pian pois, on sitä kyllä ilmankin pärjätty. No tätä kuulostaa alkuperäinen musiikki. Ja sitten mennään. Reignited. Joo, kyllä tosta nyt huomaa, että on pikkusen niinku vähän tuo musiikki muuttunut ainakin tässä kentässä, mutta melko samantyylinen. Ei, tossa on viimeinen patsas. Viimeinen patsas! Noin. Hienoa, Spyro! Karkotit pahan hengen. Ota tämä, lainasin sen temppelistä. Ei sitä siellä tarvita. Onko varma? No niin, me ollaan 6 jo kerätty noin. Kaikki kuulat kerätty. Oliko täällä vielä... Okei, meiltä puuttuu vielä muutama jalokivi. Tää näyttää tonne alas. Alaspäin, niin mennään sinne. Koska täällä oli vielä tää tyyppi. Ja täällä oli näitä vaaseja vielä. Noin, kaikki kerätty tästä. Onko... Joo. Hei, meidän eka kenttä suoritettu 100%. Mihin tää vie? Eiku niinku tää on tää sama tyyppi jo, ja nyt mä vastaan huomasin. No nythän me voimme sitten kivasti lähteä pois täältä. Mistä mä pääsen pois edes? Mistä täällä on palaa kotiin portti? Eiku niinku se oli oliko se tää? Joo. Palaa kotiin. Ykkösessä siinä oli semmosia alustoja. Wanna
Mä aina unohan, kun mä oon tottunut sinä Sparrow 1, että aina kun mennään kentän loppuun tai mennään johonkin kenttään, niin ei tuu mitään kuskeneen siihen. Paitsi mä olisin tuohon voinut päälle kyllä puhua, koska nuo haamut ei puhunut niinku mitään. Ne on vaan tommosia mykkiä vaan. Okei, mä vielä mietin, että tuleeko taas joku kutskene tuohon, kun kuvaa muuttuu mustaksi ja kaikkea, niin käväpä vielä. Hetkonen, meillä on vielä täällä, no melkeinpä, no vähän alle 200 jalokiveä vielä. Okei, mä oon tuolla vielä. Siis, onko nää Sparrow 2, niin nää kentät paljon, taitaa olla vähän isompi kuin Sparrow 1. Koska tässäkin mä niin kun menin yhteen kenttään, niin tässä on mennyt kohta jo puoli tuntia, mitä ihmettä oikeesti. Sainhan monta miten kauan tässä menee, missä opaskirja. Me ollaan mennyt kohta 9% peli läpi ja melkein tunti ollaan pelattu vasta tätä. Ja mulla meni tossa Spyro 1:llä pääsemässä, no sanotaan, taisi olla se jotain melkeinpä 7 tuntia. Niin tuntia meni sen läpäisemään. Katsotaan montako tuntia tähän menee, kun yrittää 100% vettä tätä. Hyvin sujuu, Spyro. Kerää edelleen talismaaneja, jotta voimme kukistaa Riptone ennen kuin hän valloittaa koko Avalarin. Kerää myös näitä kuulia. Professori uskoo, että niiden avulla pääset takaisin lohikäärmen maailmaan. Selvä. Okei, täällä on meidän seuraavia kenttiä, mutta me ei niitä vielä ainakaan nyt tässä jaksossa hoideta, että jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Niiden kanssa kerätäänkin näin jalokia, mitä meillä nyt on vielä täällä. Noin. Onko täällä? No mähän puuttuu vielä yli 100 vielä näitä jalokiviä. Katsotaan tämä, että mitä tällä on asia. Näin jotakin kiiltävää tämän muurin päällä. Voisit hakea sen, mutta ensin sinun täytyy opetella kiipeämään. Minä osaan kiivetä. No. Ai, en osaa. Hei, Hunter, Alistair Asimut. Pelikamerasi on nyt passiivisessa tilassa. Silloin joudut ohjaamaan itse kameraa. Jos haluat, voin vaihtaa pelikameran aktiiviseen tilaan. Aktiivisessa tilassa kamerakulma muuttuu liikkeidesi mukaan. Vaihdetaanko pelikameran aktiivis? En sitten vaihda sitä. Muista, että voit vaihtaa kameratilan itse asetusvalikosta. Okei, no kokeillaan pätkiä asetusvalikkoja, kamera ja passiivinen, aktiivinen. No, mä en ite huomaa mitään eroa tähän. Asetukset, kamera, passiivinen. Mä en minä huomannut mitään eroa tohon kyllä kovinkaan yhteen. Hei, tossa on yksi jalokivi. Ja no en mä varmaan saa näitä kaikki jalokiviä täältä vielä kerättyä, koska tuolla on vielä kaiketi, no joo, tuolla on jalokiviä. Niin mä en saa tätä 100%. En saa vedetty tätä kenttää 100%, on vaikea puhua niin tätä kesäistä metsää vielä, mutta katsotaanpa mitä teillä on. Hoidetaankin nämä vielä. Et sinä. Ei money packs. No. Paljonko nyt sä vielä haluat? Näetkö tämän muurin, Spyro? Haluat varmaan tietää, mitä sen toisella puolella on. Mutta se maksaa. Jos saisin pari jalokiveä, saattaisin muistaa, miten tämä muuri lasketaan. Come on, man! 400 pelkästään, että sä sanot, mitä tuon muuri takana on. Miksei 100 tai 200? No, sopii, ei me enää muutenkaan tehdä oikein mitään, niin annetaan sulle sitten vähemmän. Kyllä vain. Noiden jalokivien kaunis kimallus sai muistini palautumaan. Menepäs asiaan, monipäksi. Joo, että sä pystyt, mä luulen, että sä vaan kerrot meille, mitä siellä on, etkä niinku päästä meitä sinne. Okei, no tämäkin käy ihan hyvin. Saatiin taas yksi kenttä auki, meillä on vielä menty kuvasta 2 kenttää, kun me ollaan menty vasta läpi tässä. Mikä tää on? Vesilän tornit. Selvä homma. Miten tonne pääsee? Tästä Ilora on täällä, mitä hemmettiin, sä oot nopea kyllä. Sairaan nopea. Hei Spyro!
Tämä talismaaniovi aukeaa vasta, kun olet kerännyt kaikki 6 kesäisen metsän talismaania. Kun tämä ovi on auki, Ripto ja Crush odottavat sinua luolassa. Mä en Ripto oottamu. No niin, mä hoitelen sen ja peli ohi. Oiskin niin helppo. Hei, tossa vielä jalokia, mitä mä en tota hoksan. Ja tossakin on varoitettu, ettei vaan vahingossa mennä tosta portista sisään. Moni back, saanko mä liekittää sua? Syytä saat, mä polta sun rahat! Polta sun jalokivet! Ota sitten, mä reijän sun säkki, ne tippuu kaikki. Ärsyttävä tyyppi tuo monipäs saakeli. Koko ajan kössii multa kaikki rahaa. Kävinkö mä täällä? En käynyt. Noniin, no niin, näköjään pääsin. Mitä mä täällä? Mahtavaa Spyro! Kuulasi aktivoivat tämän erikoisportin. Valtameren vauhtiradalta ei löydy talismaaneja, mutta jos olet nopea, saat paljon aarteita. Pidä hauskaa! Ja taas yksi uusi kenttä aktivoitu. Tosta ei saa talismaaneja, mutta kuulemma saa aarteita. Onpas täällä nyt paljon kerättävää. Koko ajan tuntuu, että tää jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Hetkone. Jotta mä pääsen tonne kaiketin, niin pitää jotenkin päästä niinku tästä tänne niinku leijumaan tai... Pääsisinkö mä, jos mä tekisin... Hyppäisin tästä sinne. Oi, meikä on mestari, meikä on mestari. Niin, 7 kuulaa kerätty. Kuula, kuula! No niin, mennäänpä nyt sinne muiden kenttiin. Eihän mulla ollut... Mulla ei tainnut olla muita kenttiä sitten tuolla päin enää kaiketi. Mä kävääkin tarkistaa. Pakko tarkistaa. Hei, osu nyt sen. Noin. Okei, näitä pystyy myös liekittää, ei tarvitse puskea niitä. Pieni tarkistuskäynti ennen kuin mennään, tai lopetetaan tämä jakso tätä Spyro 2 sitten siihen, niin... Tarkistuskäynti. Täällä ei ollut kenttiä, ei ollut täällä, ei. Hetkonen, onko mulla jäänyt tänne jalokiviikko? Tuokin me hoidettiin ja tuo myös, niin meillä ei oo oikein nä... Missä täällä on vielä jalokivikä? Mistä mä oon missannut? Tuo oli sammakko, ei mikään jalokivi. Käväkki kattoo, että onko meillä vielä jäänyt mukaan jalokivi tänne, kun Sparks ainakin näyttää, että täällä on. Ja sä oot taas täällä on. Okei, mä en pysty tässä sukeltelemaan. Ai, näköjään multa jäi tähän. Onko... Kävinkö mä täällä jo? Ottamassa mä. Joo, mä... Eikö mä heikun, niin mä kävin tän jakson alussa jo tässä. Joo, joo. Ja nyt se näyttää tonne päin, että tuolla on seuraavat jalokivet sitten. Joo, no niin, nyt on hoidettu ainakin toi kaiken järjen mukaan tää alue tästä, niin... Voimme nyt mennä takaisin sinne kenttävalikkoon. Oho, hupsista. Sori, lammas. Noin. Vielä nämä portaat ylös ja ovi auki. Ja noin, olemme taas täällä. Mitäs kentti meillä on sitten hurrikaanilla? Ja aurinkoranta. Oho, aurinkoranta. Onko tässä oikein rantakenttä? Mä oikein rupesin eilen miettimäänkin, että olisiko tässä joku semmonen rantakenttä, kun Spyro 1 ei ollut mitään semmoista rantakenttää, niin katso, että minkälainen sitten tää tulee olla tää aurinkoranta. Voitais ensi jakso olla vaikka tolla kentällä, että kiitos todella, että katsotte, muistakaa painaa tykkäysnappia ihmeessä, jos haluatte nähdä lisää tätä Spyrolta. Ja eikä sitten mulla muut, eli tykätkää, kommentoikaa, laittakaa ilmoituskello ihmeessä päällä sitten ilmoituksesta videosta. Meikäläinen oli Temetsu, kun tää nähdään ensi kerralla, kun jatketaan Spyro 2 läpi pelutasosta. Mun puolesta ensi kertaan tyypit ja moi moi!